Aasian Wuhanista alkoi kuulua kummia. Kohta puoli maailma on karanteenissa. Kun vieruskaverisi aivastaa, nosta katsesi kohti taivasta. Voi vittu, nytten sulla taitaa olla koronaa. Nyt sun pitää jäädä kotiin, pakko evakkoon. Kun Kiinan poika kikkelinsä työnsi lepakkoon. Suomen kaikista kaupoista on paska paperin lopussa. Käsidesipullo maksaa 1000 euroa. Jauhelihaakaan ei saa, voi vittu et voi vituttaa. Baarit kiinni, suru ei voi viinaa hukuttaa. Urheilu on kuollut tänään rikin katkolla. Enkä Suomi jalkapallo nähdä EM-tasolla. Sosiaalinen media on täynnä faktatietoa. Kuolleisuus on 0, ei ku 100%. Presidentti Trumpilla ja salkkareiden Ismolla ja naapurisi koiralla on kaikilla koronaa. Jos hallitus ei sammuta sun tiedonjanoa, niin luotetaan